No oikein mukavaa päivää ja tervetuloa uuden makutestivideon pariin. Joo, niitä ei ole tullut pitkään aikaa, mä en muista koskaan viimeisin tullut. Mutta tänään ajattelin kuitenkin tehdä lisää makutestivideota, koska löysin Taffelilta sipsipussin tällaisen. Tässä on siis nämä Sweet Hearts, Hearts Delicious Apple Pie Flavor. Elikkä tämmöisiä sydämiä, mitkä on täytetty omenalla ja kanelilla. Maustettu Maisti Snacks. Omenapielkan maku siis tässä ja Roitsu Loks on kans tehnyt tästä oman versionsa, hän tekee muutenkin ruokavideoita. Ei ole mitään maksettua mainontaa muutenkaan tässä, mutta jos ette, niin linkki löytyy kuvauksesta sinne kanavalle. Ihan hyvä tubettaja hänkin. Ja sieltä tulee ruokavideoita ja saa hyviä ideoita, mutta makutesti. Rapisee aika paljon. Oi oi oi. Samantia tulee aivan mahtava omenapiirakan tuoksu täältä. Tai enimmäkseen mun tulee mieleen omenan lörtsy. Kun on liha lörtsy ja omenan lörtsy. Niin semmonen tulee ensimmäisenä mieleen, mutta tämmösiä sydämiä. En mä kyllä näe tuolla sisällä ainakaan mitään. Aika tässä. Tää on varmaan vaan maustettu. Se saattaa sisältää pieniä määriä soijaa. Mutta eikö me maisteta tämmönen? Mitä? Siis tää on mun uusi sipsi. Tai jos näitä sanoo sipseiksi, niin ei kannata ainakaan sipsiosastolta näitä lähteä hakemaan. Mun mielestä pitäisi niinku laittaa semmoiseen niinku keksiosastoon, herkkuosastoon. Koska nää sopisi hyvin kahvin kanssa näitä syödä siellä. Näistä on semmoinen hyvä maku. Ihana makea. Tosiaan ja ai että, toi mukana pysyy hei. Käykää ihmeessä maistaa. Tää sisältää kyllä maitoakin, et mä kerron nyt ainesosat. Maissijauho, kasviöljy, auringonkukka, rypsi, vehnäjauho, perunajauho, sokeri, suola, hernekuitu, mausteet, muun muassa kaneli on 0,5%, hapot, omenahappo, sitruunahappo, kuivattu omena 0,07%, aromit ja sisältää maitoa ja pieniä määriä ehkä soijaakin. Tässä on 100 grammassa 521 kilokaloria ja 30 grammassa 56 kilokaloria. Meni 1000, täällä saisi kuseet niinku 2 pussia tämmöset. Ois aika kova. Mut nää on oikeesti erittäin hyviä. Kyllä. Tää on oikeesti niin ihanan makea. Mä säästän näitä, koska yö. Mä syön noit silloin. Mutta yhdessä videossa
Ne ei voi olla vaan jää nostaa yksi tuote. Koska Rotsu Vlogs teki 3 tuotteesta erillisiä videoja, mä oon tehnyt kans, mut nyt mä päätin, että mä tein niinku 2 tuotetta yhdellä videolla. Suffeli Salty Snacks. Rotsu Vlogin video tästä mä en kattonut, mutta puffattua maissia maitosuklaan makuista kuorrutetta. Okei. Sokeria, kaakaovoi, täysmaitojauhe, kasvirasvaa, palmu, sea, pahdettu maissi, kaakaomassa, rasvaton maitojauhe, herajauhe maidosta, merisuola, emulkointiaine, soijalesitiini, suola, pintakäsittelyaine, luontainen aromi, saattaa sisältää pehmeää jonkin verran. Valmistettu taidolla vastuullisesta kaakaosta. No maistetaanpa. Siis tossa on tommonen kohta, että missä se pitäisi repästä. Ja sit se aukee toiselle puolelle. Aika vahva tämmönen suklaa. Nää on oikeesti aika isoja. Tää on ku hassapähkinä. Joo. Tossa on pussi. Ja eikö maisteta? En oikeastaan osaa kuvailla. Mulla tuli ensimmäisenä tästä mieleen se tötterö, mikä se tuolta jo. Mulla kuitenkin se tötterömäinen suklaa vittu. Mut oli näin ihan hyviä. Tykkään, vatsari oma. Okei. Sadassa grammassa on 532 kilokaloria ja 25 grammassa on 133 kilokaloria. Haluatteko kilokalorihaaste? Voisi tehdä joskus, mutta voisi aloittaa ihan niin pienestä määrästä. Ihan hyvin. Ja maistuu. Ja vielä hinnat. Toi Sweet Hill, toi omena ja kanelisipsit maksoi 1,79 €. Ja suffeli Salty Snacks maksoi 2,35 €. Eli 2,35 €. Ja nämä tuotteet on ostettu 7.2.2020 kello 17.38. Joo. Ja sit mä ostin tänne vähän ruukkukasvia ja mehua itselleni. Ja yhteensä mulla meni oikeesti ostoksiin niinku 7,79 €. Et 2 kasvia, tekokasvia piti ostaa. Niin menti ostaa vähän herkkuja ja mehua. Niin missä on mun tubemassit?
hei, nyt oikeasti tilaa ja mä en ikinä voi korvata näitä. Mä menetän rahaa, jos mä teen tätä vielä pitkään. Mitä tapahtuu? Musta tulee köyhä ja mankelalla jossain, mut. Kiitos erittäin paljon, kun katsoit tämän videon. Jätä tykkäys ja tilaa kanava, jos et sitä vielä jostain kumman syystä ole tehnyt. Se oli Mr. Luotto täällä. Nähdään ensi videossa. Moikka!